Mm. No niin. Joo, tervetuloa vaan tänne paikalle Kainuun sukujen taustoja kuulemaan. Eli tässä nyt on isälinja se YDNA:n perusteella Kainuun sukujen varhaisempia taustoja. Olen Kolehmaisen Ari, suku- ja historiapalvelu Menneenjäljistä, ja toimin tosiaan tässä myös väitöskirjatutkijana, eli jonkun verran sivuaa, eikä ihan jonkun verran, vaan ihan enemmänkin sivuaa tätä minun aihettani, eli taustani on Suomen historian maisteri, ja nyt sitten vuoden alusta on tehnyt sivutoimisena, aloittanut myös väitöskirjaa, eli keskittyen isälinjan YDNA:n hyödyntämiseen itä-suomalaisten sukujen alkuhistorian selvittämisessä. Ja tosiaan tein harrastuksestani työn, eli sukututkimus on lähtenyt minulla harrastuspohjalta ja sitten historian opintoihin ja sitä kautta myöhemmin ammattisukututkijaksi. Mutta sitten toimin myös tuossa Suomen geneettisen sukututkimuksen seurassa puheenjohtajana, eli toissa syksynä perustettiin tällainen yhdistys, jonka tarkoitus on edistää geneettistä sukututkimusta koko Suomessa sitten. Ja nyt nämä tällaiset alueelliset projektit on siinä keskeisiä, eli yritetään saada näitä tapahtumia eri puolille Suomea, jotta saadaan tätä DNA-testausta yleistymään. Ja oli Vimpelissä esimerkiksi just keskiviikkona samantyylinen tilaisuus keskittyen Etelä-Pohjanmaan järviseutuun ja nyt sitten Kainuuseen. Ja Kainuusta on tietysti huomattavasti laajempi testipohja kuin verrattuna vaikka Etelä-Pohjanmaan järviseutuun. Täällä on ollut paljon aktiivisia sukuseuroja, jotka on tehnyt näitä testiä jo ennestään. Eli meillä on siinä mielessä hyvä lähtöpohja ollut jo Kainuuseen ennen tätä varsinaista projektia. Erityisalana minulla erityisesti on nämä itäsuomalaiset suvut, eli Savo, mutta myös hyvin todella paljon Kainuuta on tutkinut Pohjois-Karjalaa, ja näitä ylipäänsä minne savolaisasutusliike on sitten levinnyt. Ja erityisesti kiinnostuksen kohteet on nimenomaan tämä sukunimistön syntyhistoria, eli sukujen aivan alkuvaiheet, ja sitten savolainen asutushistoria, miten se savolaisasutus on levinnyt. Ja DNA-testit on nyt tässä erittäin keskeisenä, eli tämmöistä tutkimusta tietysti ei voitaisi ilman näitä DNA-testejä tehdäkään. Ja DNA-testeistä nimenomaan nyt isälinjainen YDNA on se ratkaiseva, mitä me tarvitaan. Ja niitä näytteitä nyt sitten toivon mukaan saadaan uusia, lisätään luennon jälkeen. Eli isälinjainen YDNA tarkoittaa siis sitä, että mies saa aina pojaltaan Y-kromosomiin, joka on se miehen toinen sukupuolikromosomi. Ja siinä tapahtuneita muutoksia, mutaatioita vertaillaan. Ja mitä enemmän niitä yhteisiä muutoksia löytyy, niin sitä lähempää sukua testatut keskenään on. Ja tähän tietenkin yhdistyy perinteinen sukututkimus, että pitää tietää myös, mihin sitä kukakin polveutuu, tehdä myös se sukututkimus sitten. Ja sillä tavalla saadaan paras lopputulos, kun yhdistetään nämä keskenään. Isälinjaisia DNA-testejä saa käytännössä vain Family Tree DNA-firmalta, joten testipakkauksia mulla on tosiaan mukana. Ja näitä isälinjaisia testejä on kahta tyyppiä, eli tämmöisiä karkeita testejä, jotka on noin 100 tai 200 euron testejä. Niillä ei keskenään ole kovinkaan suurta eroa, ja niillä saa hyvin karkea yleiskuvan, mihinkä se oman isälinjan suku sijoittuu asutushistoriassa. Noin ajanlasku alussa tai vähän tuoreempaan voidaan päästä, mutta se tuoreempi tämä niin kuin sukututkimuksen aikakausi, viimeiset 1000 vuotta, joskus jopa 1500 vuotta tuoreemmat jää puuttumaan siitä. Ja sitten ne tarkemmat, noin 400 euron testit, tämä PIKY 700 nimeltään, niin sillä saa sitten sen viimeisemmän aikajakson myös. Ja niitä testejä tässä projekteissa on käytetty. Niin tässä minun väitöskirjatutkimuksessa, kun muutenkin kun sukuseurat tekee ja sitten kun ihmiset tekee itsestään haluaa juuria, me tarvitaan sitä tarkinta testiä. Sillä toki on hintansa, mutta sukulaiset voi jakaa keskenäänkin myös kuluja. Tai sitten niin, että tavallaan kun se on kertamaksu, niin sillä saa sitten koko paketin kerralla. Eli ei ole mitään vuosimaksuja tai muuta. Eli ajattelee sen sillä lailla kertamaksuna. On myös äitilinjaisia DNA-testejä, mitokondrio-DNA-testejä saatavissa. Äitilinjatesti on sitten ihan hyvin erilainen testi. Äitilinjatesti voi ottaa sekä miehestä että naisesta, kun rajoituksena isälinjaa ei voi testata kuin miehestä. Eli naisten isälinja pitää testata vaikkapa hänen veljestään, veljenpojasta tai isästä, jos elossa. Äitillinen DNA-ongelma on siinä taas, että siinä tapahtuu hyvin vähän muutoksia, mutaatioita tässä mitokondrio-DNAssa. Eli hyvin samankaltainen äitilinjan tulos tulee, vaikka olisi hyvinkin kaukaiset sukulaiset, eli sillä ei saada samaa
tarkkuutta kuin isälinjasella Y-DNAlla, jossa tapahtuu mutaatiota enemmän. Toki äitilinjassa ei voi myöskään seurata mitään tiettyä sukunimeä, koska sukunimet pääosin tuli isän puolelta, mutta se tarkkuuskaan ei siihen riittäisi. Äitilinjatestit on siinä noin 150 € luokkaa. Sitten on olemassa näitä edullisia serkkutestejä, muutaman kympin testejä, joita tietysti ihmiset tekee eniten, ja niitä MyHeritage tarjoaa, ja niitä siellä tehdään, mutta valitettavasti niistä ei ole minkäänlaista hyötyä näissä tutkimuksissa, kun tutkitaan varhaisempia vaiheita asutushistoriaa. Eli se on lähinnä siihen tuntemattoman isän tai isoisän etsintään se testi tarkoitettu, ja muuten lähinnä sen ihan lähisuvun varmistamiseen, mutta minkälaisia kaukaisempia juuria niillä edullisilla serkkutesteillä ei sitten saa. Isälinjasien testeissä on monta eri ulottuvuutta, mitä niillä voi saada. Eli tietysti asutushistoriaa ja tämän tietyn suvun tai alueen asutushistoriaa voidaan selvittää, eli päästä sinne kaukaisimmille juurille, mistä ne esi-isät on tulleet. Ja nyt kun Kainuusta puhutaan, niin tavallaan voidaan käsitellä koko tätä aluetta ja kerron vähän kohta niistä tuloksista sitten tarkemmin, mitä on tähän mennessä saatu ja mitä vielä puuttuu, mitä tiedetään ja mitä me tarvitaan lisää. Sitten me voidaan päästä Y-DNAlla kiinni tähän sukunimistön syntyhistoriaan. Eli löydetään niitä varhaisempia kantasukuja. No tietysti Kainuussahan ne sukunimet ei ole syntyneet, vaan silloin käytännössä yleensä puhutaan Savosta, jossain tapauksessa Karjalasta, eli missä ne suvun aikaisemmat juuret on ja missä se sukunimistö on sitten syntynyt. Ja löydetään sitten ne muinaiset suvut ja vähän tuoreemmat suvut. Ja sitten löytyy niitä yhteyksiä näille suvuille, varhaisempia yhteyksiä, eli päästään sitten kiinni tämmöisiin ryppäisiin. Tietyt suvut yhdistyy ennen sukunimien syntyä rautakauden loppupuolella sitten keskenään. Ja niitä syntyy käytännössä niitä ryppäitä vaan muutamia, kun päästään tuonne noin 1500 vuoden päähän. Esimerkiksi jos puhutaan savolaislähtöisistä suvuista, joita Kainuussa pääosa on, niin tilanne on se, että ne yhdistyy muutamaan sinne 5, 6, 700-luvulla eläneeseen kantaisään isälinjaisesti. Eli pääosa suvuista polveutuu vain muutamasta miehestä, jotka on elänyt silloin noin 1500-1300 vuotta sitten. Eli se väestönkasvu alkaa sitten siellä 1000-luvun jälkeen hyvin voimakkaasti ja sitten sen jälkeen tapahtuu se sukunimistön syntyminen. Ja kolmoskohtana on se, että nimenomaan tämä sukunimistön syntyminen on ollut hyvin eläväistä, se on jatkunut koko ajan. 1100-luvulla todennäköisesti on vanhimmat sukunimet alkanut tulla käyttöön Savossa, ja sitten se nimistö elää ja muuttuu, eli koko ajan syntyy vanhoista suvuista uusia nimiä, ja se käsitys, mikä meillä on sukunimien pysyvyydestä, se on lähinnä sitten sieltä 1700-luvulta eteenpäin, mutta 1600-luvulle asti hyvin paljon nimistöä muuttuu, eli erilaisten lisänimien asuinpaikkojen kautta syntyi uusia nimiä sitten. Sitten voidaan tätä uudisasutusliikettä tutkia, eli nimenomaan Kainuuseenkin, että mistä sitä on tultu, minne ne juuret menee. Totta kai nimistön perusteella on aikaisempaa tutkimusta tehty ja asiakirjojen perusteella olettamuksia, mutta nyt saadaan tavallaan se viimeinen fakta sitten siihen päälle, eli saadaan niitä sukujen taustoja sitten ihan aidosti viimeisellä varmistuksella, eli se DNA-varmistuksella selville, kun muut ovat kuitenkin enemmän tai vähemmän sitten epävarmaa tietoa. Sitten voidaan sitä sukujen sisäistä puuta myös saada selville, eli sukuhaarojen keskinäisiä yhteyksiä. Tässä oli äsken Väisästen sukukokous, joka nyt on yksi näitä tämmöisiä Kainuun isoja sukuja. Täällähän niitä riittää monia todella suuria sukuja, niin sillä tavalla voidaan selvittää sukuhaarojen keskinäisiä yhteyksiä. Ja näitä sukuseuroissa on tietysti paljon tehty jo näitä DNA-testausta jo 2010-luvullakin jo varhaisemminkin, mutta nyt viime vuosina nämä testit on tarkentuneet entisestään. Ja sitten voidaan erilaisia yllätyksiä ja mysteereitä saada selville. Eli voi löytyä sukupuusta sitten yllätys, että se suora isälinja ei olekaan se, mitä asiakirjat näyttää, vaan biologinen isä on jossain kohti muu kuin asiakirjoihin merkitty. Koska tämä kertoo aina sen biologisen linjan, ei välttämättä se, mikä on asiakirjoissa. Totta kai eihän näitä nyt kannata pelätä ja lähteä sen takia miettimään, että enpä otakaan teistä joku kiinnostaa, koska ei ne sentään nyt niin yleisiä ole, mutta aina voi tulla vastaan vaikka mitä. Ja sitten voi olla semmoinen joku mahdoton tiilimuuri, josta ei pääse ilman DNA-testejä yli. Eli vaaditaan se testitulos, jotta päästään selville sitä esi-isän taustasta. Eli on joku mahdoton paikka, on tullut vävyksi jostakin, ei päästä kiinni mistä, tai sitten on joku ruotusotilas 1700-luvun alussa, jonka taustaa ei saada kiinni, niin tällaisia voi nimenomaan tämä isällinen Y-DNA sitten auttaa.
Just aikaisemmin ennen DNA-testiä käytännössä se sukututkimus jäi monilta osin varmistamatta leijumaan ilmaan. Eli sukujen alkuperä jäi selvittämättä ihan varmuudella, jäi selvittämättä se sukuhaarojen yhteydet. Ei niitä voinut varmuudella todentaa, että onko ne sama alkuperä vai ei, jos asiakirjat ei sitä näytä. Ja toisaalta sekin, että ei se asiakirjojen osoittama yhteys aina välttämättä ole todellinen, vaan siitä voi olla virheitä tai sitten just biologinen linja onkin sitten katkennut. Mutta tosiaan ei mikään oikotie onne ole ne testit, vaan tarvitaan myös se perinteinen sukututkimus sitten nyt. Ja Kainuun sukujen alkuperän määrittämisessä tämä on erittäin ratkaiseva myös väline. Eli muuten ei voida saada varmaa alkuperää selville. Ja vaikka Savon kohdalla nyt sitten, kun Savosta on todella hyvä testipohja, niin voidaan nähdä se, että aiempi olettamus sukunimistön synnystä, se, että savolaiset nimistö olisi tullut pitkälti Karjalasta, niin ei näytä pitävän paikkaansa, vaan karjalaiset ja savolaiset nimikaimat on yleensä aivan eri sukuja, eli nimet on syntyneet eri tahoilla. Savoa koskien nimenomaan tästä oli puhumassa viikko sitten, Liukkoset oli pyytänyt tästä aiheesta puhumaan sukukokouksessa ja kerroin, niin tässä vaan lyhyt maininta tästä. Savoa koskien tavallaan on lähdetty liikkeelle siitä, että on oletettu, että Savon asutuksen tausta on pääosin Karjalassa. No näin ei näytä itse asiassa olevankaan isälinjojen perusteella, vaan pääosa on Savon isälinjoista vain 1/6 on karjalaislähtöisiä, ja nekin linjat on lähinnä vain Etelä-Karjalasta. Ja se tavallaan just on hyvänä esimerkkinä Kainuutakin koskien, että ne aiemmat olettamukset ei välttämättä automaattisesti pidä paikkansa. Tosin kyllä Kainuun osalta nyt se on voitu DNA-perusteellakin jo nähdä, että kyllä ne pääosin Savosta ne linjat on, mutta niin kuin Savon asutuksen taustalla on tullut iso muutos siitä. Ja aiemmin on oletettu, että Savo on suurelta osin vasta keskiajalla asutettu. No pääosa niistä linjoista, se 5/6 ainakin, on huomattavasti vanhaa rautakautista perua. Isälinjojen perusteella nimenomaan sitten on nähty tämä, eli niiden linjojen haarat on Savossa ollut jo varhain perustuen jälkeläislevintään. Eli jälkeläislevintä tarkoittaa sitä, että meillä on joku aika-arvio tietystä oksanhaarasta, sanotaan, että se on vaikka 700-luvulla ajanlaskualun jälkeen suunnilleen. Jos sen kaikki jälkeläislinjat on 1500-luvulla asiakirjojen alkaessa Savossa, niin on hyvin vahvasti syytä olettaa, että se kanta-isä on varhaisemminkin ollut siellä, jos ei löydy minkäänlaisia linjoja Karjalan alueelta. Ja tämä on niin kuin nähtävissä Savon ja Karjalan eroissa, että siellä on aivan eri isälinjojen haarat jo sieltä muutama 100 vuotta ajanlaskualun jälkeen. Tietyt on Karjalan alueella, tietyt on Savon alueella, ja niissä ei juurikaan ole sekoittumista keskenään. Eli tällaisia mielenkiintoisia havaintoja voidaan tehdä. Sitten on aiemmin oletettu, että savolainen sukunimistö on tuotu muuttaessa Karjalasta. No se on nyt nähtävissä DNA-testien perusteella, että pääosin ne on tosiaan syntyneet eri tahoilla, vaikka on sama sukunimi, niille ei ole yhteyttä, vaan samaa nimeä on otettu käyttöön toisistaan riippumatta. Ja sitten tämä 4. kohta, aiemmin olettamus siitä, että savolainen sukunimistö on pysyvää, niin sekään ei pidä kaikilta osin paikkaansa. Siinä mielessä totta kai, että kyllähän ne nimet myös pysyy, mutta ei se kiveä hakattua ollut, vaan niistä nimistä syntyi erilaisten lisänimien kautta sitten ja asuinpaikkojen kautta ja ulkoisten ominaisuuksien kautta sitten uusia nimiä. Eli tässä tapauksessa esimerkkinä sitä Savosta, että hyvin paljon muutoksia siihen aikaisempien olettamuksiin. Tässä oikeastaan äsken kerroin tästä, eli vain 1/6 näistä linjoista on karjalaisperäisiä ja muut sitten on ollut Savon alueella hyvin varhain. Ja sinne Kannaksen suuntaan ei ole löytynyt yhteyksiä. Ja nimenomaan hämäläinen alkuperä Hämeestä tullut on huomattavasti vahvempi. No sitten jos ajatellaan sitä Savon väestön kasvua, joka nyt vaikuttaa sitten sinne myöhemmin myös Kainuun asuttamiseen, niin on nähtävissä, että 1000-luvulta alkaa se voimakas väestön kasvu, koska nämä isälinjojen haarat alkaa runsastua todella vahvasti sitten. Ja se, mitä ilmeisimmin liittyy siihen kaskiviljelyn tulemiseen. Siihen asti on oltu metsästäjäkeräilijöitä pääosin, ja sitten kun kaskiviljely tulee voimakkaasti, niin alkaa se väestön kasvu. Eli käytännössä sitten ennen 1000-lukua on vain muutamia linjoja olemassa, ja sitten ne lähtee ryöppyämään, ja sen jälkeen alkaa tavallaan sukunimistö myös sitten syntyä. Ja sitten siellä oli tavallaan niin kuin tilaa siellä Savon vanhoilla rintamailla, oli sitten Suur-Savossa, itäisessä Pien-Savossa vielä rautakauden loppupuolelle asti, mutta sen jälkeen tietysti kun kaskiviljely vaati isoja aloja, niin oli sitten alettava lähteä ja levittäytymään. Ja hyvinkin varhain tosiaan on nähtävissä esimerkiksi Pohjanmaalle muuttaneita, selvästi keskiajan puolella Pohjanmaalle menneitä savolaislinjoja.
linjoja on sitten löytynyt. Kainuu toki sitten asutetaan vasta 1500-luvulla. Mutta 1000-luvulla näyttäisi olevan Savon alueella jo Juva, Joroisten, Rantasalmen, Sulkava, Puumalan, Pieksämään alueella pysyvää asutusta isälinjojen perusteella sitten. No, savolaiset oli tietysti tottuneet tähän erä- ja kaskitalouden yhdistämiseen, niin se on varmaan syynä siihen, että peltoviljelyä harjoittaneet länsisuomalaiset ei ollut niin innokkaita lähtemään asuttamaan sitten näitä korpimaita. Ja sitten toisaalta se Savon väestökasvu on ollut ehkä vielä voimakkaampaa se kaskirukin ansiosta, että on ollut kuitenkin asutus suhteellisen harvaa ja hyvät sadot, niin sitten sitä lapsia on jäänyt enemmän eloon. Ja se on nähtävissä, että niitä mieslinjoja ja poikalinjoja alkaa runsastua 1000-luvun jälkeen hyvin voimakkaasti. Ja tietysti kruunun asutustoimintahan siihen on myös vaikuttanut, että haluttiin maksimoida ne verotulot. Erämaat ei tuottanut mitään, ne oli kannattamattomia ja ne oli syytä sitten asuttaa. Ja sen takia tietysti aika paljon myös sitten Pähkinäsaaren rauhanraja yli tultiin. Ei se ollut sellainen rauhanraja, mitä olisi valvottu tarkasti, vaan se levisi sitten se asutus sen yli. Toki sitten aikanaan rappasodat oli tuloksena siitä, että Kainuun asutuskin sitten hävitettiin, mutta mennään siihen kohta tarkemmin. Ja savolaiset oli tietysti semmoista rajasedun kansaa tottuneet siihen tasapainoilemaan ruotsalaisten ja venäläisten välissä, niin se ei siinä mielessä ehkä ollut heille niin suuri ongelma, koska ne oli joutuneet elämään siinä, niin ehkä Kainuussakin sitten oli helpompi tulla tänne. Tosin se rappasodat kyllä aiheutti sitten ison tuhon 1578-luvulla. Eli Ruotsin kruunun projekti ja se Kainuun asuttaminen oli, jotta saatiin tosiaan asutus leviämään Pähkinäsaaren rauhanrajaa yli ja tavallaan hivuttamaan sitä Ruotsin valtaa sitten suuremmaksi. Ja tietysti se verotulojen lisääminen oli keskeisessä osassa. Sama kuin hämäläisten erämaita asutettiin sen Rautalammin suurpitäjässä, niin samaan toki liittyi tämä ja hyvin samoihin aikoihin sitten. Ja 1550-luvun alussa on se ensimmäinen joukko niitä savolaisia uudisasukkaita muuttanut Kainuuseen, ja 1555 on se ensimmäinen maakirja, ja verollepano tehtiin, eli siellä mainittiin myös niitä maakappaleita. 6 vuotta myöhemmin Savossa laadittiin verollepano maakirja 1561, mutta Kainuussa sitten vähän aikaisemmin. Mutta tosin valitettavasti Kainuun verollepanoa ei samalla tavalla voi verrata kuin Savossa, kun Savossa sitten se asutus pysyy paremmin, täällä se rappasodassa hävitettiin, niin ei sitten ole samanlaista verrokkia, kun Savossa on 100 vuotta myöhemmin laadittu maantarkastus, jota pystyy vertaamaan talojen sijainteja ja kylittäin sitten, mutta Kainuussa se puuttuu, koska tavallaan se asutus välillä hävitettiin. Selkeästi on nähtävissä, että Savon eteläistä pitäjistä on nämä ensimmäiset suvut lähtöisin. Sillä on paljon joukossa sellaisia sukunimiä, joita ei enää myöhemmin ole, että tavallaan ne hävitettiin sitten rappasodissa venäläisten toimesta. Osa suvuista jäi alueelle, mutta osa sitten hävisi. Ja hyvin paljon nimenomaan sieltä Etelä-Savon pitäjistä ne on, ei niinkään Pohjois-Savosta, joka oli jo sitten sitä aikaisempaa, vähän varhaisempaa uudisasutusaluetta, jossa ei varmaan ollut sitä liikaväestöä sitten ensimmäisen aallon muuttajissa. Ja osana 25-vuotista Ruotsin ja Venäjän sotaa tosiaan oli tämä rappasota, jota Kainuussa kutsuttiin, ja venäläisten ja karjalaisten toimesta sitten 1580-luvun alussa käytännössä hävitettiin koko asutus, mutta jotkut suvut on selvinnyt, koska piilopirteissä sitten on nähtävissä se, että piilopirttien kautta on selvinnyt, koska samoja sukuja samoille kyliin ilmestyy sitten myöhemmin 1600-luvun alussa. Eli tämä Oulujärven pitäjä Kainuun, niin se katosi sitten 80 vuodessa kokonaan veroluetteloista. Mutta 1605 on se ensimmäinen maakirja sitten sen jälkeen, jolloin on uudestaan kirjataan, mutta ne on käytännössä olleet jo useita vuosia sitten siinä vaiheessa asuneet. Mutta monia niitä sukuja sitten sammu, eikä sitten ollut uusia tulokkaita niistä suvuista. Eli osa Etelä-Savon niistä suvuista hävisi Kainuusta sitten kokonaan. Eikä ole kaikki enää niin selkeästi eteläsavolaisia uudista tulokkaista. Joukossa on Pohjois-Savon, Ylä-Savon sukuja, joukossa on paljon Pohjanmaalta tulleita sukuja. Kaikki ei ole savolaislähtöisiä enää, mutta siellä on myös monia sellaisia savolaislähtöisiä sukuja, jotka on käyneet Pohjanmaan puolella, on sitten Liminkaa tai Pyhäjärveä tai muuta, niin tavallaan olleet siellä vähän aikaa ja sitten on tapahtunut se muutto sitten Kainuuseen tässä aallossa tai myöhemmin 1600-luvulla. Eli aika monet on tehnyt niitä kiertoreittejä tavallaan, että Pyhäjärven pitäjä oli yksi keskeinen, eli Oululainen Pyhäjärvi, josta aika moni semmoinen sukuhautumo, josta sitten jatkettiin myös Kainuuseen tai muualle sitten
Näköjään tässä diassa tuleekin se Pyhäjärvi tarkemmin. Eli semmoinen portti Kainuuseen ja uusien sukujen hautumo on se Pyhäjärvi ollut. Eli on nähtävissä se, että just 1500-1600-luvun taitteessa, kun se uusi asutusaalto on, niin Pohjois-Pohjanmaalta tulee monia sukuja, jotka on savolaistaustaisia sillä tavalla, että YDNA, isällinen YDNA se osoittanut, mutta nimi on välttämättä, ei ole enää se alkuperäinen. Eli Pyhäjärvellä on sattunut tapahtua se nimen vaihtaminen, uuden suvun synty. Esimerkiksi tämmöisiä tapauksia löytyy Sirviön suku Sotkamossa, jotka on entisiä Ihalempisiä. Ihalempinen on niitä vanhoja savolaissukuja, joka yksi haara muuttuu Sirviöksi sitten 1500-luvun loppupuoliskolla Pyhäjärvellä. Eli siellä ihan selkeästi, kun veroluettelota tutkii, näkee, miten Ihalempiset muuttuu Sirviöksi. Ja sitten ne tosiaan tulee Sotkamoon, ja sitten isällinen YDNA osoitti, että Sirviö on Ihalempisten alahaaroja. Eli käytännössä kortelaisten ja laakkosten kanssa läheinen suku, koska ne Kortelainen ja Laakkonen on myös sitten entisiä Ihalempisiä, eli puhutaan sitä Kuopion itäpuolisesta alueesta. Laakkosia on kyllä useita eri sukuja, mutta tämä yksi haara muuttuu niin ikäihalempisestä sitten. Ja sitten Tikkasista syntyy Komulaisen suku. Komulaiset on tullut sitten kanssa sitä Pyhäjärven kautta, koska siellä yksi Tikkasen haara muuttuu komulaiseksi. No Rätyykin muuttuu siellä, mutta Rätyjä ei niinkään ole sitten enemmän mennä tuonne Kiuruveden puolelle se suku. Ja Puhakan suku, joka sitten Kainuun kautta kiertää tuonne sitten Pohjois-Karjalan puolelle, niin se on sitten näitä sukuja, joka kanssa Pyhäjärvellä saa nimensä, mutta se on vielä auki se tausta, mikä savolaissuku Puhakan taustalla sitten on, mutta joku selkeästi savolaissuku sillä taustalla on. Ja todennäköisesti Korhonen, Sotkamon Korhosen suku on tullut Pyhäjärven kautta. Se osuu tavallaan siihen parhaiten siihen kuvioon niin etunimistön perusteella kuin isälinjojen perusteella. Jos ajatellaan Kainuun sukujen muuttosuuntia sitten se toisessa aallossa, kun Kainuuta sitten niin kuin pysyvämmin asutettiin 1500-1600-luvun taitteessa ja 1600-luvun kuluessa, niin yksi pohjoisesta tullut suku, eli Pudasjärven suunnalta tullut suku Kuhmo on tämä Piirainen, Piira aluksi, ja sen varhaisempi alkuperä on kylläkin Leppävirran Heinäveden alueella, mutta se on tullut niin kuin sillä tavalla sieltä reittiä Leppävirta, Muhos, Pudasjärvi, Kuhmo, eli käytännössä se juontaa sinne savolaissukuihin, olkoonkin, että piiraiset on niin kuin satakuntalaistaustainen savolaissuku, eli käytännössä sen varhaisemmat juuret menee sinne Satakunnan alueelle, kun mennään sitten yli 1000 vuoden päähän ja siitä kauemmas sitten. No, Määttä on todennäköisesti tullut Oulujokivarresta, sen varhaisempi tausta juontaa Säämingin, eli Savonlinnan seutuville. Todennäköisesti Määttien alkuperä saattaa olla Tolvasen suvussa, joka nyt tässä vaiheessa näyttää sille, että Tolvanen olisi siinä se vanha kantasuku, josta tämä Määttä olisi syntynyt. Eli Määtät ei olisi karjalaislähtöisiä, vaan sitä Savonlinnan seutuvilta lähtöisin oleva suku. Toki varhaisempi tausta tällä isälinjalla menisi Karjalaan sitten yli 1000 vuoden päässä. Tavallaan niin kuin Piirainen vetää sitten taas sinne Satakuntaan ja Määttien linja Karjalaan, sitten mennään varhaisempaa taustaa, mutta Savosta kuitenkin sitten. Yksi suku Piipponen, joka on Siikajokilaaksosta esimerkiksi tullut sitten, ja se on taas niitä ihalempista polveutuvia sukuja. Piipposia on pidetty karjalaislähtöisenä sukuna, mutta ne ei sitä ole, vaan ne DNA osoitti, että ne on yksi ihalempisten alahaara ja saanut siellä, antaneet nimen sille Piippolan pitäjälle, ne oli Piipon nimellä, mutta se on jonkunlainen ilmeisesti lisänimi, koska ne on yksi näitä ihalempisten jälkeläishaaroja sitten. Ja sitten Pyhäjärveltä Korhonen, Sirviö, Komulainen ja Määttiäkin siellä oli, että voi olla osa Määttiä tullut senkin kautta. Että tämmöisiä näitä, mitkä on tätä myöhempää aaltoa, mitkä ei ole tullut esimerkiksi suoraan Savon puolelta. Mutta jos mietitään, millä Savon pitäjien alueella on Kainuun sukujen taustoja, tässä ei tietenkään ole kaikkia, tässä on vain niin poimintoja, niin näyttäisi olevan, että käytännössä Pohjois-Savon alueelle, eli puhutaan tässä laajemmin joko Pohjois- ja Ylä-Savosta, en ole eritellyt pitäjiä, kun se on ollut tässä suurta Tavinsalmen pitäjää, niin se Sirviöiden tausta, vaikka se Pyhäjärven kautta kiertää, niin olisi siellä Kuopion seudulla, niissä ihalempisissä. Niskasen suku on näitä Pohjois-Savon Pielaveden seudun sukuja, ne on kylläkin hännisiä alkuja ja Juvalta, eli siinäkin on nimenvaihdostaustalla Niskasilla, kuuluu osana hännisten kantasukuun, joskaan hänninenkään, jos se vanhin kantasuku, vaan hänniset on narisia alun alkaen.
Eli se muinainen juvalaissuku on Narinen, josta syntyy Hänninen, josta syntyy Niskanen. Eli siinä on monivaiheisia näissä ollut. Ja nimenomaan tässä auttaa osittain asiakirjatutkimus. Niskasten osalta se voi nähdä sen muutoksen Hännisestä asiakirjoissa, mutta YDNA-testit on osoittanut sen, että Hänniset on kuitenkin aikaisemmin narisia, koska naristen haarat keskenään on kaukaisempia, kun sitten Hänninen menee yhdeksi alahaaraksi sinne naristen puuhun. Eli tällä tavalla rakennetaan sitä isoa kuvaa. No sitten Vaalan seppäset, jotka on eri seppäsiä kuin Suomussalmen seppäset, on kolehmaisia alkuja. Ei kylläkään minulle sukua, vaikka on kolehmainen, koska minä en ole kolehmaisia. Minulla on ollut väärä isä siellä sukupuussa 400 vuoden takana tai aikaisemmin. Eli en ole biologisesti kolehmaisia, senkin DNA pystyy selvittämään. Mutta tosiaan sitten nämä seppäset, Vaalan seppäset syntyy taas sillä tavalla monivaiheisesti. Siinä on tausta lyhykäisyydessään se, että Klementti Kolehmainen otti 1620 vuonna viljelykseen Raappanan aution Utajärven Niskankylästä, joka on myöhemmin Vaalaa. Ja sitten hän viljeli sitä vain muutaman vuoden. Hänellä oli lisänimi Seppä Smed. Ja hänen poikansa Heikki Klementin poika meni sitten vävyksi Juntuselle, Ahmasjärven Utajärvelle. Ja hänellä käytettiin nimeä Seppänen, joka on ilmeisesti tullut siitä isänsä ammattinimikkeestä. Niin tästä syntyi sitten se Vaalan Seppäsen suku tästä kolehmaista tätä kautta. Tuoviset Kainuussa, jota ei ole kovin paljon, mutta kuitenkin on sitten alkujaan Jorosten suku, vaikkakin kiertää Ylä-Savon kautta sitten tosiaan Maaningan Tuovilanlahti ja näin. Leppävirralta lähtöisin olevia sukuja alkujaan. Täällä on muun muassa Karvonen, Malinen, Torvinen, Koistinen ja Suorsa. Ja Suorsat on niin ikään myös kolehmaisia alkuja, joskin just niitä alkuperäisiä kolehmaisia, niin kuin nuo Vaalan seppäsetkin. Ja todennäköisesti Suorsien tausta on taas siinä, eli niillä oli, alkuperäinen nimi on Savossa ollut Sorsa, ja Sorsilla oli 2 taloa 1506-luvun verollepano maakirjassa, joista toiset Sorsat Leppävirran Saakkarlahdella omistivat semmoisen kuin Kolehmamäki. Ja todennäköisesti se viittaa siihen, että se ehkä aikaisempi nimi on ollut Kolehmamäellä asuneet, mutta ne on jostain saaneet sen Sorsan nimen ja Kainuussa se muuntuu Suorsaksi. Joskin sitten on toinen Sorsan suku, Pohjois-Karjalan Sorsat, jotka ei sitten liity tähän. Ja nämä on sitten Suorsia Kainuussa. Puumalan suunnasta Harmonen, Valtanen, Vainikainen, eli nämä Kainuun valtaset on näköjään Puumalan valtosia sitten, mutta se täällä muuttuu valtaiseksi. No Harmonen katoaa myöhemmin sitten täältä, mutta muun muassa Viennassa jatkuu ja Pohjois-Pohjanmaan puolella tämä Harmosen ja Harmaisen suku sitten. Vainikaisti katoaa Kainuusta, mutta ne jatkuu sitten tuolla nimenomaan Utajärven puolella sitten se sukuja vaihtuu talojen mukaan, mutta ne on Puumalasta lähtöisin olevia sukuja. No Vainikainen on itse asiassa alun perin vihavaisia. Siinä on taas nimenmuutos sillä tavalla, että kantasuku on Vihavainonen, jonka ilmeisesti loppuosasta Vainosesta syntyy se Vainikainen. Eli siinäkin on YDNAlla pystytty osoittamaan se varhaisempi nimenvaihdos. Pieksämäen seudulta lähtöisin olevia sitten Kemppainen, Moilanen, Kilponen muun muassa. Mikkeli Ristinä alueelta Väiseset. Väisesiä on todella monta eri haaraa Kainuussa, jotka ei ole yhtä yhteistä Kainuuseen tullutta Väisestä, vaan näyttää olevan monta kantaisää, sit, jotka on kylläkin kaukaisempaa samaa alkuperäisestä Mikkelin seutuvilta. Oikariset, Heikkiset, Huotarit, eli huotareita on pidetty karjalaissukuna, mutta ne on Mikkelin seudun sukuja, ja huotaria esiintyy myös siellä 1500-luvun veroluettelussa Mikkeli-alueella, eli se ei ole tosiaan Karjalasta lähtöisin oleva suku, niin kuin on pidetty. Anttoset, Kainuun Anttoset on Mikkelin seudun Anttosia, erikseen on Kerimäen Anttoset, jotka on eri suku, mutta nämä Kainuun Anttoset näyttää olevan näitä, todennäköisesti sama kuin Anttolan pitäjä on sanonut niistä Anttosista nimensä, joka nykyään on osa Mikkeliä. Sutiset Mikkelin seutuvilta, ja sitten tämä Suomussalmen seppäset on sieltä sitten myös. No Joroisten seudulta tosiaan Toloset ja Kovalaisen suku, joka on tosiaan alkaa ja myös kolehmaisia, eli niin kuin Suorsat ja sitten ne Vaalan seppäset, niin Kovalaistenkin tausta on kolehmaisia. Tapahtuu Paltamon Kivesjärven tosiaan Kovalanniemellä Mikkelistä tullut Kovasen suku, joka myöhemmin mieslinjassa sammuu Kainuussa. Nämä Kovaset, niin sinne tuli vävyksi 1500-luvun loppupuolella sitten Pekka Kolehmainen,
jonka pojanpojat alkoi käyttää talon mukaan Kovalan niemestä sitten Kovalaisen nimeä. Ja sitten Sotkamon kanaset on myös kolehmaisia alkuja, ja siinä on taas semmoinen tausta, näitä kaikki on niitä oikeita kolehmaisia, kun minä olen niitä vääriä kolehmaisia. Niin siinä on tosiaan semmoinen tausta, että Jorosissa kolehmaiset omisti Kanamäki-nimisen maakappaleen verollepano maakirjassa, niin se sitten antoi nimen myöhemmin sille Kanasen suvulle. Siitä käytännössä mitään muuta selitystä siihen ei ole löytynyt, koska isällinen YDNA osoittaa, että ne on nimenomaan niitä joroisten kolehmaisia, ja hyvin sattuu etunimistö siihen kyseiseen taloon, jolla oli se Kanamäki, niin se on jonkunlainen nimiaihio ollut tälle sitten uudelle suvulle. Säämingin seudulta, eli Savonlinnan seudulta kaartiset, mutta tässä vaiheessa näyttää sille, että Kainuun kaartiset voi kaikki olla möttösiä, eli siellä on todennäköisesti ollut varhain Möttönen oikeasti isänä, ja Kainuun kaartisista ei ole löytynyt yhteyttä muihin kaartisiin, vaan ne näyttää olla möttösiä, mutta jos on kaartisia paikalla, niin voisi ottaa lisää näytteitä ja katsotaan, saataisiin varmuutta, että onko kaikki kaartiset tosiaan tällä oikeasti möttösiä biologisesti, vaikka se nimi olisikin. Mutta sieltä Savonlinnan seutuvilta ne on möttöiset sekä kaartiset molemmat lähtösi, eli se on voinut tapahtua jo sielläkin se, tai sitten Kainuussa se niin sanottu hairahdus sitten, tai erehdys, mikä liekkä. Mutta joka tapauksessa ilman sitä ei sitten olisi olemassa, koska nämä tämmöiset se on vaatinut, me ollaan tässä ja nyt. Ja sitten nämä Puolangan laamaset on myös sieltä Kerimäen suunnalta lähtöisin olevia laamasia. Rantasalmen suunnalta on paljon sukuja täällä, ehkä yksi keskeisimpiä alueita, ja ylipäänsäkin Rantasalmi on ollut sellainen hyvin vahva asutuskeskus. Siinä on erittäin hyvät vesireitit on sitten ylöspäin nousta, eli Pohjois-Savon suvuistakin todella iso osa on Rantasalmelta lähtöisin. No mustoset, Kainuun mustoset on näitä Rantasalmen mustosia, ja korroset, Sotkamon korroset on niitä, mutta itse asiassa kohta kerron myöhemmin, Sotkamon korroset on kuitenkin mustosia alue alkaen Rantasalmelta, mutta mennään siihen tarkemmin. Kilpeläiset, jotka on alun perin ikäheimosia, siinäkin tapahtuu semmoinen, että Heinävedellä ikäheimosen yksi arviokunta tarkoittaa siis niitä semmoista vanhaa kantataloa, joka omistaa tiettyjä maa-alueita. Niillä on ollut semmoinen kuin Kilpimäki, ja sitten Kilpimäen omistaneista ikäheimoista tulee kilpeläisiä. Eli siinä samalla tapalla kuin Kanamäen kolehmaista kanasia. Karppiset olisi sieltä suunnalta. Itse asiassa karppisetkin kuuluu niihin vanhoihin ihalempisjälkeläissukuihin. No komulaiset, jotka on tosiaan tullut sitten Pyhäjärveltä, mutta alkujuuri olisi Rantasalmella, niin se Tikkasissa. Sitten Airikaisen suku on sitä rantasalmelaislähtöisiä. Keränen YDNAn perusteella vetää Rantasalmelle, ja se on nyt vielä auki, että tavallaan mitä välivaiheita siinä Keräsissä on, mutta joka tapauksessa alkujuuri olisi savolaissuvuissa, vaikka Keräsen nimi ei Rantasalmella esiinnykään. Hyvin lähelle menee huovisia, mutta taas sitten Sotkamon huovisit ei nyt tässä vaiheessa osu näihin huovisiin, mutta puhun Savohuovisista. Kurkisen suku, joka olisi Rantasalmen tosiaan kurkisia alue alkaen, Kainuun kinnuset olisi kanssa Rantasalmelta, ja sitten Lämsän suku, joka niin ikään menee samaan ryppääseen, tämä Huovinen, Keränen, Lämsä, eli ne on siinä hyvin lähekkäin keskenään. Huovinen on ehkä niistä se varhaisin niin sanottu vanhin suku, josta ehkä ne muut tulee, mutta lisää näytteitä on hyvä saada. Lämsä on pidetty länsisuomalaislähtöisenä Kainuun sukuna, mutta savolaislähtöinen se Lämsä näyttää oleva, vaikka nimi onkin sitten vähän erityyppinen ja syntynyt ehkä sitten vasta Kainuussa. Juvalta lähtöisin olevia sukuja on tosiaan muun muassa Leinonen, Kainuun isoja sukuja, josta polveutuu muun muassa Pääkkösen suku sitten taas nimenvaihdoksen kautta, joka tapahtui jo 1500-luvulla Juvalla, niin Kuhmon Pääkköset on Leinosia alualkaen. Härköset on Juvalta, ja sitten Haveriset tavallaan, koska nyt on löytymässä se Kainuun Haveristen alkujuuri, siis Kuhmon Haveriset, koska ne on niinku kanssa tämmöinen poikkeava linja, eli Haveriset ei ole haverisia, alun perin siis Kainuun Haveriset ei ole isälinjaltaan näitä Savon haverisia, vaan ne on näyttäisi olevan ilmeisesti seilosia. Eli siinä on asunut Lentualla 1600-luvulla niin seilosia kuin haverisia, ja biologinen haveristen linja näyttää menevän siihen seilosiin, mutta seiloset on kuitenkin nimenvaihdoksen kautta ihan alkuaan niitä härkösiä, jotka on samoja härkösiä sitten kuin muun muassa nämä Ristijärven, Hiisijärven härköset. Eli paljon muitakin sukuja voisi ottaa, mutta tässä
poimintana ja nähdään, miten monikirjavaa voi se nimenmuutokset olla. Tähän kaavioon ei kannata nyt, se ei näy, niin mennä sen syvällisemmin, mutta tässä on yksi esimerkki siitä, millä tavalla rakennetaan sitä asutushistoriaa isoa kuvaa. Eli ne suvut pystytään ryhmittelemään, miten mistäkin mikäkin polveutuu, ja sitten niitä varhaisempia vaiheita, miten nämä isälinjat yhdistyy. Tässä aikaperspektiivi on käytännössä noin lähes 5000 vuotta tuonne. Eli tässä puhutaan siitä itäisestä N-haploryhmästä, joka on sieltä Volga-alueelta tullut Itämeren alueelle muutamassa isommassa aallossa käytännössä. Ja tänne Kainuun suvuista 87% kuuluu tänne N-haploryhmän johonkin alaoksistoon, mutta mennään kohta siihen tarkemmin sitten, mutta pääosa löytää paikkansa N-haploryhmän puusta, ja käytännössä savolaissuvuista se on noin 90%, Kainuussa on lähes yhtä korkea, olkoonkin, että osa niistä Kainuun N-haplon suvuista on tullut suoraan Pohjanmaalta tai ovat länsisuomalaislähtöisiä, mutta kuitenkin tähän alunperin itäiseen N-haploon viittaa. No tästä Mustonen Korhosesta vähän kerron tarkemmin, eli sellainen tausta tosiaan on tällä Kainuun Korhosilla, tai Sotkamon Korhosilla, niin kuin monilla muillakin korhossuvuilla Pielisen Karjalassa sekä Ylä- ja Pohjois-Savossa, ja niiden alkuperä on siis tosiaan Rantasalmen Korhosissa, ja todennäköisemmin Pyhäjärven kautta tämä suku olisi tullut. Ja nyt on tosiaan voitu osoittaa se, että tämä alkuperä on kuitenkin Mustosissa. Se 1540-luvulla, kun alkaa nämä maakirjat, niin Rantasalmella on käynnissä nimenmuutos, taisi olla Kolkontaipaleen kylällä Mustosilla, osa Mustosista on muuttumassa Korhosiksi. Eli osa on jo Korhosen nimellä niistä, mutta osa on Mustonen Korho nimellä. Ja näillä oli kaiken lisäksi taas kerran se maakappale Korhonmäki näillä Mustosilla, joka on taas kerran olemassa se pohjalla ollut nimiaihio uudelle nimelle. Ja se tavallaan on yksi aihe todiste tuossa, että se nimenvaihdos on nähtävissä asiakirjoista, mutta se vahvempi todiste on vielä se, että kaukaisimmat Mustosen haarat taas on kaukaisempaa sukua keskenään kuin Korhoset keskenään, eli Korhonen sijoittuu sinne Mustosten sisäoksille, mutta se paisuu tosiaan valtavan isoksi suvuksi sitten. Ja käytännössä ne Rantasalmen Korhoset on siinä kantajuuressa, josta sitten lähtee näitä eri haaroja leviämään. Ja Rautalammin Korhoset on kaikkein lähintä korhossukua sitten Sotkamon Korhosille. Ja siellä sitten seuraavaksi lähimpää on Nurmeksen ja Rautavaaran Korhosia, Sulkavan Korhosia ja näitä, jotka sitä kaikki käytännössä sinne Rantasalmille juontaa. Mutta aikaisempi tausta näillä on todennäköisesti Lappeella, Etelä-Karjalassa sitten tuolla Rautakauden puolella voisi juontaa näillä Mustosilla, josta Korhoset polveutuu. Siitä löytyy muun muassa Lappeen Mustolan kylä sitten. Toisena esimerkkinä tämä komulaisten suku, tosiaan jo lyhyesti mainitsin, että se Tikkasista syntyy, ja ensimmäinen maininta Kainuussa komulaisista on 1609 Matti Komunen, joka on myöhemmin komulainen, ja sitten Lentoalla ilmestyy Paavo Komulainen 1620, ja 1580-luvulla siellä on mainittu ensimmäisen kerran Komu-nimi sitten Tikkasilla lisänimenä siellä Pyhäjärvellä, ja sieltä käytännössä sitten niin sinne Ylä-Savoon kun Kainuuseen leviää sitten ne komulaiset, jotka on entisiä Tikkasia, ja sekin YDNAlla aluksi löytyi se YDNA-todiste, että komulaiset on Tikkasia, ja sitten aloin etsiä asiakirjoista sitten lisätodisteita, ja sieltäpä se löytyi, että se komu ilmaantuu lisänimeksi sitten 1580-luvulla siellä Pyhäjärvellä sitten. Eli sitten niillä vaihtelee 1620-luvulla Ylä-Savossa, ja ne on välillä komulaisia ja välillä tikkasia, mutta täällä Kainuussa taas ne on koko ajan komulaisia siitä lähtien, kun ne ilmaantuu tänne. Ja Kainuun Kanasista tosiaan sen sanonkin, että ne on kolehmaisia alueita, ja tämä on nyt semmoinen tosiaan aivan mahdoton tapaus asiakirjoista selvittää. Ne ilmaantuu 1625 on ensimmäisen kerran uudisasukkaana Lehtovaaran kylällä, eli myöhempää Mainuaa, Paltamoa ja nykyisin Kajania, on Niilo Kananen niminen mies. Ja hänestä ei voi millään päästä kiinni hänen taustaan asiakirjojen perusteella, koska koskaan aikaisemmin ei ole mainittu Kanasia käytännössä missään. Perimätieto suvussa kertoo, että ne on tulleet Vienan Karjalasta, mutta YDNA ei kyllä siihen päin viittaa sitten laisinkaan.
Eli sukunimi ilmestyy tyhjästä. Mutta sitten isällinen YDNA osoitti, että nämä on Joroisten kolehmaisia. Ja tämä ei siinä mielessä ole yllätys, että niiden lähin sukuhaara on Pihtiputaan kanaiset, jotka nimenvaihdoksen kautta muuttuu 1640-luvulta alkaen kolehmaisista kanaiseksi siellä Pihtiputaalla, eli silloista Viitasaarta. Mutta tosiaan siinä oli nimenvaihdos nähtävissä asiakirjoissa ihan selkeästi vuosi vuodelta tapahtuva, mutta täällä Kainuuhaarassa ei pysty näkemään, koska ne ilmaantuu kanasena jo silloin 1625. Mutta käytännössä DNA osoitti, että ne on oltava niitä samoja kolehmaisia, mutta vaan tosiaan nimenvaihdosta ei asiakirjoista pysty löytymään. Että perimätieto kertoo, että se viittasi sinne Vienankaarella, josta muun muassa Kananaisen kylää löytyy, mutta se on todennäköisesti syntynyt niin kuin Konon etunimestä Kononov, Kananov, siitä ehkä muotoutunut, eikä sillä yhteyttä näihin kanasiin sitten ole. Tosin sitten Kainuusta muuttanut tuonne Kuusamoon muuttanut Kanasen yksi haara 1700-luvun alussa kyllä karkas Venäjälle, eli todennäköisesti hyvinkin Vienan puolelle, että se voi olla, että niin päin on tapahtunut muuttoa, mutta ei tosiaan juuret sitten ole sieltä. Ja sitten vielä sattuu hyvin se, että Niilo Kananen oli se ensimmäinen 1625 mainittu, ja se oli nimenomaan Niilo Eskonpoika kolehmainen, joka 44 vuotta aikaisemmin autioitui Jorosissa talo, joka voisi olla hänen isoisänsä esimerkiksi sitten. Eli se Niilo-nimi toistuu siinä, että just Niilo Eskonpoika oli se Kanamäen omistanut viimeinen mies. Ja sitten tästä Kovalaista jo kanssa sanoi lyhyesti, että tosiaan Paltamon Kivesjärven Kovasten talo sai kolehmaisvävyn, ja sitten asiakirjakatkoksen aikana sitä ei voi seurata, eikä se vävyyskään käy ilmi, kun vasta 1600-luvulla sitten käräjäpöytäkirjoista käy selville, että se on tullut vävyksi Pekka Kolehmainen sinne, ja sitten hänen poikansa Juho on vain Kolehmaisen nimellä, mutta sitten pojanpojista Sihveri esiintyy muutamassa käräjäpöytäkirjassa Kovalaisen nimellä, mutta käytännössä pojanpojan pojat on sitten kovalaisia pääosin. Ihan alkuvaiheessa 1680-luvun alussa ne pojanpojan pojat on vielä Kolehmaisen nimellä, mutta sitten ne on kovalaisena sitten myöhemmin. Ja siinä käytännössä tosiaan myös YDNA sen viimeistään vahvisti, vaikka olin asiakirjassa toki tehnyt jo yli 10 vuotta ennen DNA-testejä sen löydön. Ja sitten tässä tuli läheinen yhteys sitten vielä sitten siihen haaraan, joka muuttuu siksi Seppäseksi siellä Vaalassa, eli nämä on keskenään läheisimpiä kolehmaishaaroja, ja kolmanneksi tähän kytkeytyy nyt se Suorsan suku vielä, eli ne 3 kolehmaishaaraa saatiin sitten keskenään YDNA:n avulla lähekkäin. Tuosta Kovalaisten alkuvaiheesta en nyt mene sen tarkemmin. No sitten on näitä muutamia erikoisia isälinjoja, joista ei Savo-yhteyttä löydy nimestä huolimatta, vaikka Savossa nimikaimoja esiintyy. Eli Kuhmon pulkkiset ei ole selkeästikään savolaispulkkisia, vaan tausta voisi viitata ehkä Päijät-Hämeeseen, jossa Asikkalassa on Pulkkila-nimi. Eli se voisi olla sieltä, mutta varmuutta tietysti ei ole saatu, mutta kyllä nekin siihen NHP-ryhmään kuuluu, mutta sellaiseen haaraan, joka lähinnä viittaisi enemmän sinne Hämeen puolelle sitten. Ja sitten Kyllöset, joka on hyvin, hyvin poikkeava suku, ainoa R1B-haaporyhmään kuuluva suku Kainuussa. Eli Savon Kyllösiä on nyt testattu useampia haaroja, joita on monia eri sukuja, mutta kaikki on kuitenkin N-haaporyhmää. Ja tavallaan tässä ei ole mitään talonpoikaissukuja edes Kainuun Kyllösiä lähellä, vaan pappissuku Ursiinus, joka on keskiaikainen yhteys. Ne on niin kuin todennäköisesti Saksan suuntaan viittaavaa alkuperää on, mutta tulee mieleen, että onko se äidin puolelta se Kyllösen nimi tullut, että onko sillä taustalla esimerkiksi ollut joku myös vierasperäinen pappissuku, eli vaikka jonkun papin avioton poika, joka olisi äitinsä nimellä ollut Kyllönen, tämmöisenä hypoteettisena mahdollisuutena, mutta varmuutta siihen ei ehkä voida sitten saada. No sitten sekalaisia tapauksia, että tosiaan nämä piipot, eli piipposet myöhemmin, niin kuin kerroinkin, on tosiaan niitä ihalempisia alun alkaen, eli ne ei ole karjalaistaustaisia, vaikka on pidetty, vaan alun perin ihalempisiä. Ja Lämsien suku näyttäisi olevan todennäköisesti huovisia Leppävirralta alun alkaen ja Suorsat kolehmaisia. Tikkasten tosiaan ainoa tulos Kainuussa vie piipposia, eli nyt me tarvittaisiin tikkasista, jos täällä on ketään tikkasia paikalla, niin Kainuussa tarvittaisiin toista tulosta, koska se yksi testitulos on, mutta se on piipposia, eli todennäköisesti siellä on isälinjan katkos ehkä taustalla, tai sitten joku sellainen tapaus, että mennään jo Pohjois-Pohjanmaan puolelle, jossa
sitten tosiaan on tullut johonkin Tikkasen taloon Piipponen sitten vävyksi tai näin. Ja Mäkäräisistä on yksi testitulos, mutta se on Korhosia. Niin käytännössä me tarvittaisiin Mäkäräisistäkin toinen tulos. Eli siinä on todennäköisesti isälinjan katkos tässä Mäkäräisen tuloksessa, koska se on selvästi Korhosten alaoksistossa. Eikä ole osoitettavissa nimenvaihdosta, koska Mäkäräinen on jo tuolla Mikkelin seutuvilla vanha sukunimi-asiakirjojen alkaessa. Ja Huuskosta yksi tulos, mutta se taas vie Määttiin, eli sieltäkin tarvittaisiin Huuskosta toinen testitulos. Ja Haveristen osalta on nyt selviämässä se niiden isälinjan katkos, että siellä näyttäisi löytymään se Seilosen suku taustalla, joka on sitten niitä härkösiä kuitenkin alun alkaen, juvalaislähtöinen suku. No Kainuu on tosiaan tämä haploryhmän jako, eli nämä isälinjat jaetaan tämmöisiä haploryhmiä. Nämä on siis kymmeniä tuhansia vuosia sitten yhdistyviä linjoja, eli näillä ei ole keskenään todella mitään läheistä yhteyttä, mutta N-haploryhmä on se, joka on tullut tosiaan sieltä suomalais-ukrilaiselta Volkan alueelta tänne Itämeren alueelle. Ja tätä on Suomessa noin 65%, 2/3 suomalaisista isälinjoista on tätä, ja Itä-Suomessa tietysti huomattavasti yleisempi kuin Länsi-Suomessa. Mutta Kainuun suvusta noin 87% tähän testatuista kuuluu N-haploryhmän eri haaroihin. Toki nämä kaukaisimmat haarat on yli 4500 vuoden takaa sitten isälinjasta sukua, eli sillä kuuluu eri ryhmiä, mutta näin kokonaisuutena N-haploryhmään menee pääosa. Ja I1-haploryhmä on 9% linjoista, ja pääosa näistä on just niitä ihalempisten jälkeläisiä, eli tämä on semmoista vanhaa Savon I-haploryhmää, joka tausta on kuitenkin sitten, sanotaanko, menee sinne 500-600-luvulla tuonne Pirkanmaalle, eli Etelä-Karjalan kautta kiertää sitten Savoon myöhemmin, ja sitten kun mennään tuonne Satakunnan alueelle ajanlaskun alkuun, niin sitten mennään siitä taaksepäin Ruotsiin. Eli skandinaavista linjaa, mutta on ollut 2000 vuotta Suomen alueella tämä I-linja sitten. N-haplojen taustat on Suomessa vielä vanhempia, eli nämä N-haploryhmät on vanhimpia Suomesta nykyisin löydettäviä isälinjoja, eli yhtään kivikautista isälinjaa Suomesta ei ole löytynyt nykyväestöstä. Nämä on niitä pronssikauden tulokkaita ja nimenomaan sitä Volkan suunnasta tulleita pronssikaupan myötä nämä N-linjat, jotka on niitä tulleet, osa reilu 3000 vuotta sitten ja osa linjoista vajaa 3000 vuotta sitten tänne. Ja sitten näitä R-ryhmiä, jotka on Euroopan yleisimmät linjat, niin Kainuussa on se tosiaan R1A, joka on niin kuin itä-eurooppalainen linja, on 2%, no käytännössä siinä on vain 2 sukua tässä vaiheessa 2% vastaan, eli Lauronen ja Karjalainen on ne ainoat, jolla on käytännössä niin kuin tausta sitten siellä Venäjän puoleissa Karjalassa sitten näillä suvuilla. Ja sitten R1B-ryhmä ainut suku on Kyllönen, ja sitten I2 oli yksi suku, nyt en kyllä muista mikä se suku on, en muista ulkoa, mutta ei ole kuin yksi suku niitä sitten myöskään I2-ryhmää. Ja se on niin kuin tuolla Balkanin alueella yleisin linja, jonkun verran Raja-Karjalan alueelta sitä myös sitten löytyy. Jos tarkastellaan vielä tarkemmin näitä N-haplosisäisiä ryhmiä, niin eli käytännössä nämä savolaisryhmät on isoja, eli tuo NZ5893 on noin 500-luvulle sijoittuva savolaisryhmä, Mikkelin alueelta lähtöisin oleva niin 19% kaikista, eli melkein joka 5. Kainuun suku kuuluu tuohon Mikkelin seutuvilta levinneeseen noin 500-luvulle sijoittuvaan ryhmään, jossa on toki monia alahaaroja sitten. Ja 17% sijoittuu tuommoiseen ryhmään kuin NCTS 6496, joka on myös vanha savolaisryhmä, sen yhteinen kantaisä on noin 700-luvulla. Minunkin isälinja kuuluu sen jälkeläisiin, niin se on toiseksi isoin ryhmä. Eli 17% kaikista Kainuun suvuista menee sinne. Iita on Romppainen. Joo, oliko se just se I2 vai I1? Nyt en muista. Joo, siitä en muista nyt meneekö se I1 vai I2, mutta Romppainen on yksi kuitenkin I-sukuja, mutta en muista onko se 1 vai 2, kun I1 on huomattavasti yleisempi. Ja sitten tämä NZ 1941 on Kainuussa yllättävän yleinen, eli tämä on se eteläkarjalainen linja, johon muun muassa nyt Mustonen ja Korhonen menee, joka on Etelä-Karjalasta sitten Savonkin levinnyt. Pääosin nämä suvut on Savosta tulleita, niin kuin Määttäkin kuuluu tähän, ja 16% Kainuussa on tätä. Tämä on ehkä samaa luokkaa kuin Savon osuus myös, tai ehkä jopa vähän korkeampi kuin Savossa tämän ryhmän osuus sitten. Eli tämä ei ole sitä vanhinta Savon linjaa, vaan Etelä-Karjalasta Savoon tulleita linjoja.
Ja sitten tuo NZ 5892 on 14% osuudella kaikista linjoista. Ja tämä on niin ikään Mikkelin alueen, niitä noin 500-luvun ryhmiä. Tuo NZ 5893 niin kuin veljeshaara, mutta tuo 17% osuudella oleva ryhmä on näille kaukaisempi, eli siinä pitää mennä jo tuonne 300-400-luvulle ajanlaskua ennen kuin ne keskenään yhdistyy. Ja tosiaan sitten iso pääosa näistä on niitä Savon rautakautista asutusta, lukuun ottamatta NZ 1941, joka on vähän tuoreempaa. Ja väisiset, mitä oli äsken kokous, niin kuuluu myös tuon NZ 1941 jälkeläisiin. 76% isälinjoista on savolaisperäisiä. Eli 87% oli NH-Plo, mutta 76% on savolaisperäisiä. Siinä on se ero, että kaikki N-linjat ei ole tulleet Savosta, vaan siellä on myös länsisuomalaisia linjoja. Ja sitten tosiaan, eli pohjalaisjuurisia on sitten osa suvuista, jotka ei ole ollenkaan Savossa olleetkaan. Mutta tämä hetken tulos näyttää silleen, että noin tosiaan 3/4 olisi savolaistaustaisia sukuja sitten Kainuun suvuista, mutta tietysti niilläkin voi olla kiertoreitti sitten sitä Pohjanmaan kautta. Ja sitten loput näyttäisi, että ei olisi sitten savolaislähtöisiä, mutta tietysti testaamattomia sukuja on, jotka voi osittain muuttaa sitä kuvaa. Tässä ei varmastikaan ole kaikki, mutta tämmöisiä sukuja muun muassa puuttuu ja sitten monista tarvitaan lisää näytteitä, kun moni suku on yhden testin varassa. Junkkari, Juntunen, Laatikainen, Tikkanen, Tervosista on pari testiä, mutta ne ei osu toisissa, niin mielellään lisää näytteitä tarvittaisiin. Hyry, Hyrkäs, Moisane, Hulkkonen, Mäkäräiset tosiaan, Paltamon pikkaraset, Sotkamon meriläiset. Eli ja varmasti paljon muutakin. Et jos vaan kiinnostaa, niin tulkaa tässä nyt kysymään ja mistä tahansa on hyvä saada lisää näytteitä. Halosista ei ole puhuttu mitään, jos on aika yleinen suku. Joo, niin kuin sieltä Vuolijoen ja sieltä Haloset. Joo, no niitä on kyllä näytteitä olemassa ja tosiaan tilanne on se, että ne ei näytä olevan savolaishalosia nämä, vaan ne on todennäköisesti Karjalan suunnassa tulleita halosia, koska ne on nyt samoja kuin Kemijärven haloset ja sitten nämä Utajärven haloset on samaa porukkaa, mutta yhdestäkään Savon halosen linjasta ei ole löytynyt vastaavuutta näihin Kainuun halosiin. Että ne voisi olla uuden kirkon halosia mahdollisesti, koska YDNA viittaa vahvasti sinne Karjalan suuntaan tässä. Et siinä on ehkä yksi semmoinen suku, joka sitten ei olisi tullut Savosta, vaikka ehkä nimi viittaisi, kun Karjalassa on ollut eri halosen sukua sitten. Et tosiaan nyt onnistuu se näytteenotto matalalla kynnyksellä, eli testipakkaukset on tuossa mukana. Eli kaaputellaan sisäposkesta näytet, tai sitten jos ei ole mukana näytteenantajaa, mutta tietää kuka se olisi, niin voi tietysti ottaa testin myös sitten mukaankin. Eli joo, kiitos myös sinne yleisölle, ketkä olleet katsomassa.